Hei taas ja tervetuloa rytmikkäälle matkalle Teatritim Final Fantasyn kanssa, jossa edellisellä kerralla saatiin melodinen matka alkuun. Täällä Fluo tykitteli muutamia taistelu ja field music kenttiä. Tämmöisiä uusia ominaisuuksia tänne on tullut mukaan, street passia ja muuta ihanaa. Elikkä periaatteessa saatu nytten avattua kaikki ominaisuudet, mitä täällä on. Mutta Music Play on tämän pelin liha, joten sinnehän me hypätään saman tien. Ja Siriessissähän me ollaan Basic Coursesta on jo 15% otettu. Ja meinattiinkin jo yhdessä vaiheessa hypätä tänne Final Fantasy 3 matkaan, kun ruvetaan pääsemään jo vähän monimutkaisempiin musiikkeihin. Final Fantasy 3 palasi ykkösen linjoille siinä mielessä, että siinä 4 valon soturia ja kristalleihin liittyvät asiat olivat ajankohtaisiksi, kun tuo Final Fantasy 2 taas kertoi ihan oman tarinan silleen, että siinä ei mitään kristalleja pyöriteltykään siinä tarinassa, vaan se oli ihan kapinallisten taistelu pahaa imperiumia vastaan ja erityisesti sen keisari Mateusta vastaan. Paramesian keisarikuntaa vastaan. Ja Final Fantasy 3:ssa noitten kristallien voima on haipumassa edelleenkin. Ja sen jälkeen sitten nämä valon soturit, Onion Knightejahan ne on siinä alussa, niin lähtevät matkaan ja saavat ilma-alusta ja muuta. Ja nyt taas pitää palauttaa mieleen tämä Basic Scoren älyttömän verkkainen meininki. Tydyp. Tydydyp. Joo, sitten siinä vaiheessa kun päästään tarpeeksi pitkälle, niin voisi olla, että otettaisikin jossakin vaiheessa joku semmoinen stoalainen taistelu, kun tässähän tosiaan on, jaetaan näitä arvosanoja, 3 S:ää on mahdollista saada parhaimmillaan, eli kaikki noi numerot, mitkä tuolla ylhäällä rullaa vasemmalla, niin 9. Ja se onnistuu vain ottamalla kaikki abilityt pois. Sitä emme suinkaan lähde toistaiseksi vielä tekemään, koska mitä enemmän abiliteillä saadaan tuhottua vihollisia ja mitä pidemmälle Zidane jaksaa juosta tuossa edessä, niin sitä enemmän tulee experience pointseja ja sitä vahvemmaksi meidän hahmot tulee. Ja mitä vahvemmaksi hahmot tulee, niin sitä mukavampaa on sitten jossakin vaiheessa ehkä ottaa se stoalainen lähestymistapa asioihin. Se on kyllä mielenkiintoista sitten, kun tosiaan jokaisesta pääsarjan pelistä 1-13 tässä Teatrytmissä, niin on sitten näitä kappaleita, niin se, että siinä vaiheessa, kun on monimutkaisempia nämä soundtrackit ja siellä on paljon mistä valita, niin se, että millä perusteella sitten joskus ei esimerkiksi ole battle-musiikkina se päätaistelumusiikki, vaan se on jotakin ihan muuta, niin sitä en osaa kyllä selittää, kun sitten taas siinä jatko-osassa Curtain Callissa, niin siinä on sitten huomattavasti laajempi repertuaari. Sieltä rytmiä vaan mukaan ja seuraavaan settiin. Battle Scene! Battle 2, onko se bossimusiikki sitten siinäkin? Tääkin taitaa olla tämä 3:n bossimusiikki aika kova. Tää on varsinkin Ultimate
kuoreena hankala. Cloud tykittää. Muistaakseni silloin, kun ensimmäistä kertaa pelasin tätä, niin otin ihan kylmän viiliästi vaan ensimmäiset hahmot, eli siihen tuli mukaan sitten toi Warrior of Light, Tyrion, Onion Knight ja sitten toi Cecil. Ja sieltä tuli meidän ainutettu kolmosen bossi. Ifritti sen pistää pakettiin. Poff! Marlboro seuraavaksi. No ja tulee noi erikoisiskut, niin tulee justi riippuen siitä, että kuinka monta erilaista näitä painikkeita sä oot. Toiset aktivoituu nuoli juttujen painamisesta ja sitten osa näistä niin kuin alhaalla pidetyistä jutuista ja tämmöisestä. Niin. Tossa saatiin aika monta vihollista alas sitten kuitenkin. Yksi kreitti ja muut oli kritikaalia. Kyllä olisi pitänyt saada täydellinen suoritus, mutta minkäs voit? I'm no hero, sanoo Cloud. Seuraavaksi Event Music, Elia the Maiden of Water. Ja jälleen japskiksi tämä tietenkin on tämä tausta täällä. Mehän siis pelattiin meikäläisen Let's Play, pelataan kanavalla tämä nimenomaan tänä Nintendo 8-bittisen Famicom-versiona. Eli näitten, jos olette ollut kanavalla, niin näitten kuvien pitäisi näyttää tutulta. Että nämä on nämä eventti. Systeemit, niin nämä on niin hankalia pysyä perässä, että missä kohtaa, minne kohtaan se nyt oikein kääntyy täältä. Varmaan parhaiten menis, kun vaan seurais vaan musiikkia, mutta sekään ei onnistu aivan täysin kun tässä Basic Scoressa on niin vähän tätä NS-soitettavaa. Saadaanko nähdä Cloud of Darkness? Sieltä Cloud of Darkness, pääbossi, joka itsellenikin aiheutti aivan hirveitä vaikeuksia silloin siinä pelailussa. Hyvä, melkein voi sanoa, että tuurilla meni läpi. Noin lyhyt chaini mahdollista edes saada, niin ei sykähdytä. Nyt mennään kuulkaa niihin parempiin Perfect Scoreen, tai tuohon Ultimate Scoreen, että saadaan enemmän rytmiaa ja saadaan enemmän myöskin. No niin, joo, pitää ottaa täältä nämä
loppukuva musiikki vielä mukaan. Näin ollen sitten tosiaan, kun oli ne pimeyden soturit oli aikoinaan ilmeisestikin oli ollut sillä lailla, että he olivat taistelleet valoa vastaan siitä, että kun pimeys oli nielaisemassa maailman tuossa aikoinaan, niin pimeyden soturit estivät sitten valoa aikoinaan sitten nielaisemasta koko maailmaa, ja nyt sitten oli valosotureiden aika pimeyttä vastaan taistella. Se on semmoinen, mikä on esimerkiksi Final Fantasy 14 sitten myöhemmin, niin on otettu mukaan siihen Shadowbringers DLC:hen, lainailtu vähän Final Fantasy 3:sta. Ja 3S:ää tuli nyt ensimmäistä kertaa tämän pelailun aikana kaikista S-arvosana. New Wave! Ja nyt pystytään mennä sinne Challenge-moodiin. Totta kai me vedetään toi Battle-moodi sitten Päästään sitten Final Fantasy 4:n pariin, kun ollaan täällä Challengeista. Challengeissa otettu pikkusen eksperttiä ja Ultimate Scorea. Ja tässäkin on kyllä aika haastava tämä. Haastavaa tämä kyllä, tämä chartti sitten, kun päästään tuonne oikein ultimeittiin. Ei, uudestaan. En suostu. Menin sekaasin. Rytmiikka on hieman haastava. Nyt oli tämä helpompi kohta. Missä vaiheessa tulee intensiivistä. Mutta tääkin on oikeesti jos sä useamman kertaa vedät tämän, niin sä tiedät, mitä odottaa, niin voi olla helpompi sitten kuitenkin. Harjoitus tekee mestarin, tietää, mitä odottaa. Ja erityisesti nämä tietyt rytmiset kohdat niin voi olla vähän haastavia. Xande sieltä. Täytyy sanoa, että ei Final Fantasy 3:n pääpahikset, niin ne ei samalla lailla nauti tunnettuutta kuin esimerkiksi joku Sephirotti tai No eipä toisaalta Ultimesiakaan ole mikään aivan hirveän kuuluisa, että Kujakin saattaa olla melkein kuuluisampi, mutta Sephirotti on kyllä sellainen, kun aina välillä kuulee puhuttavan esimerkiksi siitä, että Smash Brothersissa, että siinä olisi pitänyt olla ehdottomasti toi mukana toi vaikka Kefka Sephirottin niin kuin sijasta, niin ihan oikeasti niin kuin, nyt jos ruvetaan aikuisten oikeasti puhumaan, niin onko mahdollista, että voisi olla ikonisempaa Final Fantasy pahista kuin Sephirotti. Että se on niinku oikeastaan voi sanoa, että se on ainoa vaihtoehto ylipäätänsä.
jos Final Fantasy-sarjasta pitää joku pahis ottaa mukaan Smashiin, niin ei se voi olla muu kuin Sephirotti. No niin, minkälainen se on? Ei. Aivan meni sekaisin. Tää on yllättävän intensiivinen. Toi onkin sitten palkitsevaa, kun sen saa menemään oikein. Ja ei oo aikaa jäädä miettimään turhia. Mitä ihmettä? Mitä käsitystä, mitä tuossa tapahtuu? Siellä on kyllä valitettavasti kovat missit joukossa. No, kunhan selvitään hengissä, niin... Mikä siellä on? Chocobo? Hyi, Ramu! Tähän tulee tää... summoni ihan riippuen siitä, että miten sulla meni toi eventti. Ei, kuolema tulee! Olen niin pahoillani. Jättä. Se oli siis noin pienestä kiinni, etten päässyt sitä äsken. Jos se olisi hätääntynyt, niin olisin saattanut ehkä päästäkin. No ässähän sieltä tuli. Vaikka tosiaan feilasin. Feilasin sitten tuota ihan täysin tuossa aluksi. Kyllä kannatti, kun sieltä saadaan Treasure Hunteria ja ties mitä abilitya sieltä tulee uutta. Uutta settiä. Päästään jo noista E-lukemista ihan D-tasolle. Voidaan kohta laittaa uusia abilitejä noihin. Vaikka seuraavan kerran, kun ollaan menty toi nelonen, Final Fantasy 4 lävitte, niin sen jälkeen voidaan mennä tuota niin vähän noita meidän hahmoja editoimaan. Elikkä nelonen sieltä lähtee. 1991 Super Nintendolle siirrytään sarjassa. Aivan niin kuin ei olisi tätä preludia vielä tarpeeksi kuultu tässä matkan varrella. Mutta Final Fantasy 4 on oikeasti yksi rakastetuimpia tarinoita Final Fantasy-sarjassa ihan niin kuin kaikilla mittapuilla. Cecilin pimeän ritarin tämmönen niin kuin parannustarina, missä hän tuleekin sitten valon soturiksi, paladiiniksi, ja mukana sitten heiluu ikimuistettavia hahmoja, muun muassa Kain, petollinen Kain ja ilma-alusmekaanikko Sid, Rydia, Kutsuja, rosavalkoinen maagia, Etgeninja. Final Fantasy-tarinoissakin niin ei uhrauksia ja henkilökohtaisia uhrauksia ja maailman puolesta uhrautumista, niin sitäkään ei puutu. Ja me saadaan aloittaa nyt sitten tästä
tästä tota Field-musiikista, ja tää on kyllä hyvä musiikki. Siis se, että tuota niin, aikoinaan kun lapsuudessa, niin latailin netistä, siellä oli semmonen siis Video Game Music Archive tai joku tämmönen näin, missä oli MIDI-tiedostoja pelien musiikista, ja kun olin havahtunut Final Fantasy-sarjan olemassaoloon Final Fantasy 7 lähtien, ja olin sitten pelannut näitä kaikkia, kun oli ilmestynyt justiin Final Fantasy 7, 8 ja 9, niin sitten tuota sieltä Music, Video Game Music Archivesista, niin latasin niitä ja kuuntelin sitten kaikkien muidenkin Final Fantasy-pelien musiikkeja jo niin etukäteen, ennen kuin olin edes koskaan pelannut niitä. Niin justiin tää Final Fantasy 4 soundtrack, niin tää kyllä iski ja kovaa. Ja tosi paljon hienoja musiikkielämyksiä oli matkan varrella. Nobue Uematsu pääsi toteuttamaan itseään. Sitten paremmalla raudalla. Perfect score, ja Rydia sieltä vielä antaa meille, mitä ihan tavaraa sieltä tuli. No Treasure Hunteri, niin sieltähän voi tulla myös noita shardeja, eli sä voit saada avattua uusia hahmojakin sitten sitä mukaan, kun sä noita arkkuja löydät. Scarlet Shard! Voi että, onko siellä jopa Ashe? Final Fantasy 12. Voi ollakin. 8 Scarlet Shardia saadaan. Voi että, Event Music! Team of Love! Kappale, joka on ilmeisestikin tuota niin osana japanilaista perusmusiikkikoulutusta. Sopivan yksinkertainen melodia ja toki kaunis semmoinen myöskin. Päästään näkemään justiin nämä tarinan käännekohdat tässä. Cecil siellä justiin paladiiniksi muuttui. Rydia ja Palom ja Porom siellä pysäyttävät seinät muuttumalla kiveksi ja siellä Edward jättää Annalle hyvästit. 4 elementtipahalaista. Final Fantasy 4:ssa yhdistettiin vähän niinku 1, 3 ja 2 elementtejä, kun mentiin tarinallisesti, mutta sitten kuitenkin pyörittiin täällä niinku kristallien parissa. Joo, ja tässä kohtaahan niinku tää Final Fantasy rupesi menemään oikeasti siihen niinku tarinallisesti kovempiin sfääreihin. Siitä osattiin ruveta odottamaan Final Fantasy-peleiltä, että siinä on erityisesti on hieno tarina. Riipaiseva tarina!
Sieltä ei... Me ei... Zeromusta ei saatu kuviin valitettavasti, mutta saataisko se tuolla Battlesiinissä bossina esimerkiksi? Se on... Se selviää ihan tuota pikaa, kun otamme tästä ensin Sidanelle yhden levelin ja sitten sen jälkeen mennään. Mennään eikä meinata. Battle musiciin. Battle with four fiends. Let's go. Kuka niistä neljästä elementtipahalaisesta tässä tulee sitten bossiksi meitä vastaan, kun näissähän on monesti näissä, ja onkin yleensä aina. Jos vaan saa tarpeeksi, saat mätettyä näitä vihollisia maanrakoon, niin täällä tulee sitten se bossivihollinen jossain vaiheessa. No niin, sieltä tuli, mikäs tämän nimi olikaan, tämän maanpahalaisen. Skarmiglione. Se on kyllä mahtavaa, että siinä Curtain Callissa. No niin, sieltä tuli Kai Natso. Saa nähdä, tuleeko Barbariccia ja Rubicanttekin. Niin, se, että Curtain Callissa, niin siinä oli Final Fantasy 6:sta jopa Dancing Mad mukana. Ja se on kuulkaas merkkitekoja. No niin. Rubicante-bossi, eli Barbariccia jäi tulematta. Tässä on niin vähän tätä naputeltavaa, niin noi meidän hahmokkaan, niin ei vaan saa niitä hyökkäyksiään sitten te... No oi, siitä saatiin tiputettua. Sieltä tuli perus pehemotti sitten, kun saatiin toi teemavihollinen alas. Ei aivan ollut täydellinen naputtelu tälläkään kertaa. Ja sitten päästäänkin jo outroa pelaamaan, ja sen jälkeen Four Fiendsit, niin ekspertti ja ultimate score tullaan ottamaan ehdottomasti. Ja loppukuvamusiikki, niin löytyy Final Fantasy 4:stä tietenkin. Niin nyt voi olla, että saadaan tuonne kuvia tuonne taustalle Zeromuksesta. Pahasta. Lunarialaisesta. Sieltä vielä muistutetaan Red Wings-teeman olemassaolosta. Niin, sitä en muuten itse asiassa tajunnutkaan sitä, että toi on toi teksti tuolla taustalla, niin Oliko se noissa ykkösessä, kakkosessa ja kolmosessa, oliko se englanniksi vai oliko se... Kyllä se taisi olla englanniksi toi credits-scrollaus. No niin, rytmiaa tänne ja sen jälkeen sitten taistelemaan. T
Kaikki ässiä taas ja yksi all critical. Kaikki perfect chainejä, niin on kyllä aihetta iloon, mutta niin sen pitäisi aina ollakin, kun mennään näitä basic rytmityksiä. Ei se mitään muuta saa todellakaan ollakaan. Voisi ottaa pieni edit-parti tähän väliin. Sidane, paljonko sulla on tullut lisää mahdollisuuksia tänne sun juttuihisi? Treasure Hunter, joo, ei me sitä haluta. Siellä olisi Wind Rhapsody ja HP up. Voihan sen sitten tietysti laittaa se Wind Rhapsody sinne paremman puutteessa. Strength up. Kyllä kelepaa. Ja sitten Mana Spin. Joo. Tundara. Ui. Sinne. Ei oo tarpeeksi. Että on se niin väärin. Laitetaan se Mana Spin nyt siksi aikaa sinne sitten. Ei tässä aivan hirveän nopeasti näitä saa näitä abiliteja, mutta toki levelikkään ei ole kuin 16 vasta meidän hahmoilla, niin... Challengeista josko kohta saataisiin täältä vähän lisää leveleitä ukkeleille, kun sitä mukaan, kun ne kasvaa tasoissa, niin sitä nopeammin ne sitten saa niitä tykiteltyä sitten näitä vihollisia maanrakoja. Katsotaan, minkälainen on tämä ekspertti. Tittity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 t
tässä tappelussa. Nobue Uematsukin, niin musiikkimiehiä, niin jossakin vaiheessa rupeaa kyllästyttämään perustahtilajit, niin pitää ruveta tekemään just jotakin 5/4 tai jotain muuta hullua. Katsotaan saataisko... Saataisko tuota niin rupikantten jälkeinen vihollinenkin alas. Hyvä, että saatiin tää ifriitti justiin tän Skamriglionen eteen. Noi, nyt tuli barbariitsia. Ei tullutkaan kainatso. Ei tullut full comboa, katsotaan taas. Se nuoli oli ihan eri. Mikä se sitten lopuksi oli? Tää on kyllä helppo. Ei mitään syytä, miksei tästä olisi voinut saada perfect scorea. Niin, rupikanttejakaan ei saatu alas, meni niin huonosti. Oi pojat! Nyt tasoja ylös, että tuutte voimakkaammaksi. S tuli, mutta ei perfect scorea, vaikka olisi kyllä joutanut tulla. Että Zidaneko vaan sai leveli. No, me ollaan kohta tulossa tuota niin sitten noihin pikkuhiljaa noihin 6, 7, 8 ja 9, josta sitten saadaan tuota lisäbonusrytmiaa siitä, että meillä on nimikkohahmo mukana, koska tässä on justiin 6-9 edustettuna tässä meidän porukassa tätä sankaria. No niin, tää on jotain ihan muuta.
Hei! Kauhia. Rupee silmissä sumeen, vilisemään. Niin sieltä kai natso taas. Mitä kuviota. Ei Hellfire pystynyt edes kainatsoon. Miten mä sain ton? Silmäkäsi koordinaatio yllätti itsenikin. Ei voi olla totta. Oli kyllä niin vaikea kuvio. Jätetäänpä muhimaan toi Battle with Four Fiends vielä 16 tasolla. Siitä ei meikäläisestä ei ole sen voittajaksi valitettavasti. Siirrytään seuraavaan peliin, Final Fantasy 5, ja nyt palataan taas seesteiseen Basickiin. Ja palataan myös seesteiseen kristalli Final Fantasy -teemoitukseen, eli Final Fantasy 5 on melkein voi sanoa, että soft rebootti Final Fantasy 3:sta siinä mielessä, että siinäkin elementtikristallit ovat vaarassa, itse asiassa elementtikristallit särkyvät, ja sen johdosta sitten täällä rupeaa vähän niin kuin Final Fantasy 1:ssä taas sitten vuorostaan, niin nämä elementtivoimat maailmassa rupeavat haipumaan. Parts, Reina, Galuf ja Faris pyörivät sitten neljänä valon soturina, ja sitten myöhemmin Kiera. Kierakin tulee sitten mukaan vielä seikkailuun, ja tuulilohikäärmeet sun muut sitten. Ja Mooglet tekevät paluun Final Fantasy 3:sta. Ja itse asiassa Warriors of the Dawn, nämä tämmöiset valonsoturit, niin aikaisemmin pysäyttivät tämmöisen X-Death vastustajan. Ja nyt sitten sama tulee sitten tämän nelikon harteille. Katsotaanpa, mikä saadaan. Field Music, Four Hearts sieltä saadaan. Tämäkin on todennäköisesti toi Overworld-musiikki. Se on monesti toi Overworld-musiikki, niin on justiin tämmöistä marssia. Vähän se luo semmoista niinku seikkailun tuntua tähän. Final Fantasy 5:ssahan lähdetään siitä, että meteoriitteja tippuu ympäri mannerta, ja sen jälkeen tosiaan sitten sieltä kristallien voimat haipuvat ja paha X-Death rupee sieltä sitten valtaamaan alaa, ja kolme erilaista maailmankarttaa on mahdollista sitten koluta Final Fantasy 5 aikana. Ja tämä chop-systeemihän siinä on hyvin dominanttina sitten. Pystyt ensimmäistä kertaa Final Fantasy-sarjan historiassa niin monta erilaista hahmoluokkaa ottamaan kontollesi.
No kyllä mielenkiintoista oli tuossa justiin tuossa Final Fantasy 4 siinä taistelumusan Ultimate Scoressa se, että siinä sun ei tarttanut mokata kun oikeasti jonkun 5 tai 6 niistä painalluksista, niin se oli heti kuolema. Barbariccia pisti poikki ja pinoon. Että siinä pitää ehkä pikkusen olla korkeampi tasoiset ukkelit sitten kuitenkin. Kollektakardeja sieltä satelee. Ja nyt sitten event music. Tää Home Sweet Home, niin tää on kanssa semmonen aika muistettava kipale. Tästä on tehty muun muassa laulettu versio, muistaakseni jossakin Final Fantasy soundtrackilla. Siis Town Music, tämä Home Sweet Home tässä. Siellä näkyy taas kerran riipaisevia jäähyväisiä, kun ihmiset uhraa itteensä rakkaittensa takia. Final Fantasy 5 varmaan tapahtuu heti Final Fantasy 2 jälkeen enemmän tuommoista self-sacrificea. Tyhjyyden voimaa siellä Exdeath lähti havittelemaan. Feature Zone. Exdeath, maailman ilkein puu. Siellä sitten käydään Galuffin haudalla. Noin, ja sitten Patlesiinia vaan kehiin, niin katsotaan kuinka monta monsteria sieltä joukkue pistää pinoon. Sieltä Zidane pääsi jo C-tasoille noissa omissa voimatasoissaan. Ihailtavaa. Yes, nyt oli oikea valinta Patlesiin musiikiksi. Battle at the Big Bridge, Gilgamesin teemabiisi. Sieltä Gilgamesi tuleekin heti meitä vastaan. Paljon on menossa tuolla musiikissa, mutta näitä painikkeita ei juurikaan sitten kuitenkaan ole. Voisi päätellä nyt näiden kahden osan perusteella sitä, että näyttäisi olevan kaikista helpoin saada toi field-musiikki niin kuin All Critical. Full combohan nyt on helppo saada mistä tahansa, mutta sitten tää, että ihan oikeesti kaikki saisi kriittisiä, niin se onkin sitten haasteellisempi juttu.
Gilgamesh tuli possimuodossaan sieltä. Ei ihan perfect scorea, mutta todella lähellä kuitenkin. Ja tätä me kyllä kokeillaan ultimate scorenakin. Ei kyllä varmasti jätetä yrittämättä. Sen verran on päräyttävä kappale. On niin säälittäviä noi 600 experience pointsin määrätöntä. Ei vaan kerta kaikkiaan henno jättää tuohon. Final Fantasy V:n ending teema. Kyllähän se oikeastaan voi sanoa, että tästä Final Fantasy V:stä lähtien niin lähtee se Final Fantasyn kulta-aika. Se on vähän niin kuin Disneyn kulta-aika oli siinä vaiheessa noissa animaatioissa, kun mentiin niin kuin Pieni merenneito ja Aladdin ja Kaunotar ja Hirviö ja Leijonakuningas ja näin edespäin. Niin Square Softilla sitten voi sanoa, että se kulta-aika on ollut justiin tämä Final Fantasy 6-9. Että sitten siitä en voi sanoa, että alamäkeä on mennyt, mutta se on vaan niinku, se on jäänyt ihmisten mieleen, että Cloud ja Sephiroth ja Aerith ja sitten Squall, Leonhardt ja niin edespäin, niin ne on niitä, mitä ihmiset muistaa. Sieltä rytmiat vaan plakkariin ja sen jälkeen sitten. Ui, Orange Sharp. Siellähän on Vivi! Se olisi kyllä kova saada joukkueeseen. Mutta mennäänpäs taistelemaan tonne challenge moodiin. Battle at the Big Brits, expertiscore ja sitten vielä se ultimate, niin kyllä lähtee. Pääsisikö Zidane jo 20 tasolle? Voisi vetää jostakin expertiscorestakin joskus. All Critical. Olisiko se jopa tällä kertaa? Tässä samalla kun hypistään mukavia, niin tässä on nimittäin tämä rytmi on aika selkeä. Jos vaan silmä käsi koordinaatio pelaa, niin ei tullut. Ei sinne päinkään. Ui, Tonberry. Mitä sä kestit sen? Hyvä Tonberry.
On kyllä, täytyy sanoa, että pikkusen jännittää, että kun se Four Fiends-taistelu, niin se päättyi niin kyyneliin, niin että miten käy nyt Ultimate Scorein kanssa. Mutta nyt saatiin sentään kuitenkin täysi chaini, että ei tullut yhtäkään, tai niin perfect chaini, ei tullut yhtäkään ihan silikkaa pohjanoteerausta. Ja hyvät experientsit sieltä. Rytmiä sen kun kasvaa. Ja nyt sitten vielä Ultimate Score. Ja katsotaan, kerittäisikö vielä jopa menemään toi Final Fantasy 6 sitten sen jälkeen tässä videossa vai miten tässä edetään. In the end we go timelessly for man. Men. No niin, nyt. Game face päälle. Selviäis edes hengis. Haa. Chaini on ainakin vielä olemassa. Ei, sieltä tuli bad. On kyllä aika vaikeaa kuviota. Not gonna lie. Saatiin Oodini. Ja Chainikin vielä pysyi, vaikka tulikin vaan vaatimattoman mood. Ei kyllä voi herpaantua hetkeksikään. Saadaanko alas? Ei saatu alas Gilgamesh-possimuotoa. Siitä olisi saatu hyvät experienssi. Olen niin pahoillani jälleen kerran. Mitkä experienssit! Siellä Sidane vetää semmoista leveliä, että heikompia hirvittää. Jaanot rytmiät sieltä. Eikö me mennä, kuulkaa vaan, tuonne Final Fantasy 6. Siellä on kyllä ikimuistettavia kappaleita. On montakin. Ja meillä on Terra mukana, niin saadaan rytmiaa lisää. Tämä on kyllä niin rakastettu tarina oikeasti Terrasta, tämmöisestä puoliesperistä, joka sitten jää pahan keisarikunnan hyväksi käytettäväksi, joka yrittää sitten valjastaa
paljastaa noi Esperien voimat omiin tarkoitusperiinsä, niin sieltä sitten lopulta nousee heidän riveistään hullu narri Kefka, joka haluaa tuhota ja vielä kerran tuhota. Ja häntä kanssa niin kuin erityisesti tuntuu, että Final Fantasy-fanit, tämmöiset retro Final Fantasyn fanit, niin pitää yhtenä parhaista pahiksista ikinä. Että he triggeröityvät, jos sanotaan, että Sephirotti on paras pahis. Niin. Mutta sen minä sanon, että kyllä Sephirotti on sekä ikonisempi, että siitä on jotenkin, voi sanoa, että se niin kuin jotenkin, siitä on moneksi. Vaikka kyllä Kefkakin tietysti muuntautuu moneen, kun se on tämmöinen hullu maagi, mutta tai hullu narri. Son of a Submariner. Ja en muista tarkasti, mutta syön kyllä hattuni, jos ei event musiikkina ole tässä Final Fantasy 6:ssa, niin jos ei tässä ole sitä Darkness and Starlight, se opera siinä. Se on kyllä, jos ei sitä ole, niin on kyllä todella ihmeissäni. Kurtain koolissahan se tietenkin on. No niin, Terras Team. Täältä lähtee. Tääkin oli semmonen, mitä kuuntelin joskus aikoinaan silloin justiin niistä Video Game Music Archivesin minitiedostoista, niin tästä tuli just semmonen niin kuin fiilis, että tätä on pakko päästä pelaamaan tätä peliä ja pian. Ja tilaisuus tarjoutuikin sitten, kun ystäväni pleikkari ykköselle hommas sen minkä mukana sitten tuli esimerkiksi toi Final Fantasy 10 demo. Pääsi Final Fantasy 6 pelaamaan. Ensimmäistä kertaa sai tietää, mistä puhuttiin, koska justiin esimerkiksi Superpower-lehti, sen aikainen pelimedia, niin oli pitänyt Final Fantasy-sivua ja kaikkea muutakin topi RPG-palstalla vaahtosi siitä, kuinka hienoja pelejä Final Fantasyt ovat, ja justiin se kutosen aikana niin suitsutettiin todella suuriin ja korkeisiin sfääreihin kaikki Final Fantasyin liittyvät, ja musiikin kautta sitten tuntui, että tää peli oli allekirjoittaneelle jo niin kuin valmiiksi vähän niin kuin tuttu, vaikka en tiennytkään, mitä siinä tapahtuu, kun siellä kaikkia tämmöisiä niin kuin tärkeitä kohtauksia kuvattiin. Niin kuin nyt esimerkiksi justiin toi Patlesiin, se opera-kohtaus esimerkiksi, että siellä sanottiin sitä, että leukasi loksahtaa niin kuin viimeistään siinä kohtaa, kun voi lupee laulamaan toi sun oma pelihahmo. Seleshän siellä laulaa, luikauttaa todella komeasti siellä opera-siinissä. No niin, ja nyt sitten Final Fantasy 6:n bossimusiikki. Purling! Tätäkin kappaletta on joskus tapaillut bassolla, ja tässähän on aivan mahtava bassokuvio kyllä tuolla taustalla, jos kuuntelette tuota bassoraitaa. Tyt, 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 tyt.
Hei! Kattoin, että se oli... ollut toi ihan vaan painallus, mutta se olikin... nuoli. Kyllä toi kefka pitää saada alas, mitään muuta en... No joo, eihän siinä ollut kahta sanaa, mitä ihmettä. Onko nämä basic systeemit näin helppoja? Doomguy Geissikin sieltä tuli keskuuteemme. Joo, ei taida kyllä S-rankkiä tulla milloinkaan siinä vaiheessa, jos sä et saa sitä Ei tuli S sentään, vaikka siellä oli kokonaista yksi missi, mutta toisaalta kaikki muut oli kritikaalia, paitsi yksi sitten vielä lisäksi. Siis millä perusteella tuli noin järjettömästi experience pointseja? Varmaan siitä, kun tuhottiin niin paljon noita iholaisia. EXP up scrolli. Voi öttää, se pitäisi kyllä saada melkein seuraavaan battleen mukaan. Joo, otetaan EXP-scrolli sitten, kun mennään vetämään noita ultimate-juttuja. No niin, minähän sanoin, ei tarvinnut hattua syödä. Darkness and Starlight täältä lähti. Kun en muista sanoja ulkoa. I'm the darkness, you're the stars. Come what may, I won't age a day. Joo, siis jos haluatte kuulla meikäläisen laulavan tämän koko opera-siinin, niin menkää katsomaan meikäläisen pelailu. Let's Play, eli pelataan tästä Final Fantasy 6. Siinä olin oikein ottanut sanat esille ja siinä sitten fiilistelin ja lauleskelin mukana opera-siinissä. Mutta täytyy sanoa, että tässä on seuraavasta teatrytmi-osasta, niin on kyllä tulossa varmastikin ehkä kaikista timanttisin siinä mielessä, että päästään nyt kun Final Fantasy 6 tästä on tykitelty, niin sitten päästään siihen oikein niin kuin Final Fantasyn platina-aikaan. Se on se Pleikkari 1:n Final Fantasy-trilogia, niin se hakee niin kuin vertaistaan pelihistoriassa kyllä, että ei voi muuta sanoa. Nyt vielä otetaan loppukuvan musiikki tuolta ja sen koommin sitten... Sitten voimme tältä erää lopetella.
Nämä on kyllä siis nämä, justiin nämä intro- ja outro-jutut, missä sä vaan naputtelet niin kuin tämän musiikin tahtiin näin, eikä tarvitse sen enempää joku ihmetellä. Niin nämä on kyllä turhia. Voin niin kuin suoraan sanoa, että nämä ei niin kuin edes ensimmäisillä pelikerroilla nämä ei sykähdyttänyt, ja eikä ne sykähdytä nytkään. Ja Square Enixillä se ymmärrettiin sitten siinä vaiheessa, kun tämä jatko-osa, tämä Curtain Call sitten tuli teatrytmistä, niin oltiin ymmärretty, että aluksikin se on ihan turhaa tämmönen seriessi-juttu tänne laittaa, koska ihmiset haluaa kuitenkin pelata sillä tasolla, millä he ovat, eli justiin expertillä tai ultimateilla, ja sitten sen lisäksi niin ne oli siis otettu pois. Nämä osuudet, että niistä oli joko sitten tehty oma Field-musiikkinsa tai sitten muuten vaan muuten vaan oli jätetty pois. No mutta, siinähän on meillä jo melkein neljäsosa rytmiasta kerättynä, niin voidaan vaikka ensi kerralla aloittaa sillä, että vedetään Final Fantasy 6 musiikit tuolla challenge-moodissa. Niin. Ei muuta kuin voikaa hyvin. Ensi kertaan se on moi!